No voi... en minä tiedä, kyllähän on hyvin. Juutalaisten sorto on kyllä Raamatun ennustuksen mukainen. Mutta taas jos ottaa Raamatun eetillisen opin, niin täytyy sanoa, että kaikille ei saa sortaa. Mutta että se tapahtuu ihan niin kuin Kristuksen ennustuksen, kun se meni ristinpouhun, niin sitä, silloin Pakkala saanasta sai aivan hiljaa, niin se puhui siihen suuntaan, että se on mennyt ihan niin kuin Raamatun. Niin, Katikassakin kirjoitti, se oli vähän semmoista omituista, mitenkään semmoista. Arkkipiispahan saarnas nyt toissa päivänä juuri tästä kansallisesta ja rodullisesta radiossa Jumalanpalveluksessa. No, mitähän se on? Joo, siis siitä, kuinka juuri kansallinen ja rodullinen itsensä ylentäminen on Kristuksen opin vastaista. No, Ruotsin hyvin kiinteästi, niin että minä ihan noin hätkäsin, että Erkki Kaija tällaiseen siis siirtyy uskonnolliselta. Joo, mutta hänen kantansa on tässä aivan resoluutti. Minä olen hiljakkoin keskustellut hänen kanssaan. Niin, mutta että hän siis otti siis uuden vuoden saarnassaan arkkipiispana. Joo. Se on radioituna. Ruotsissa on kuulemma arkkipiispat ja onko sillä muutkin piispat. Okei, Dagens Nyheterissä, ehkä muissakin lehissä. Nimenomaan sen kehotuksen lausuneet papistolle, Ruotsin papistolle, että niiden olisi... ikään kuin Jumalan sanan valossa. Kyllä se on minusta kyllä väärin. Eipä he ole reagoineet neekerienkään puolesta. On nekin Jumalan luomia ja Jumalan sielu niilläkin on. Ei se ole niin menistä, että menee niin poliisi on kaikki tuo myötätuntoa niin on poliittisesti orientoitua. Että siinä se on se. Niin kuin minä sanon Kranfeltille, että siinä on se, että jos se olisi inhimillistä, sitä voisi kaikkia sanoa, kaikkia vääryyttä vastaan yhtäällä. Mutta se tulee tuolla tavalla yhtäkkiä kaikilta, koko propaganda... Koneisto toimii nyt Saksaa vastaan, ja on kumminkin niin tavaton kulttuurin suojamuuri nykyään tuota kaikkia hävittävää bolshevismia vastaan, niin kyllä se on niin onneton. Joo, kyllä nyt tämä kuulee, ottaa joku neutraalisempi aihe tähän. Olisi radion avata tämä keskustelu jollain muulla aiheella kokonaan, josta on todella oikein väitellä avoimin, joka on oikein asia. Just tämä nyt on kerran.